Tuomisin. Ei. Onko pakko? On. Opettaja oli viimeiskin niin vihaneen, kun me ei oltu tehty yhtään mitään läksyä. Kun ei enää edes tiedetty, mikä on läksy. Pitäisikö sitä kurkata? Kato sä. Nämä osat punnulla ei vielä lukea. Mitä on pakkaus? Mitä on pakkaus? Mitä on pakkaus? Ihan tyhmä läksy. Niin jo. Hän helppo. Mitä on pakkaus? Hei, kyllä mä tiedän. Eikö se tiedä? En. Ota sit. Mitä on pakkaus? Mä oon nähnyt sellaisen jossain täällä. Missä? Odotas hetki, kun mä kaivan sen täältä. Odotas. Ai se on sulla siellä takana. Ja, kyllä. Täältä tulee... Tää on kyllä kamalan painava. Mitähän sieltä tulee? Oi! Siinä! Jaa! Minkään takia se opettaa, että mulle semmosen läksyn, että mikä on pakkaus? Sehän on tämmönen pahvilaatikko. Luikkuahan sen ihan oikein. Ei, kun tässä kysytään, mitä on lakkaus? Aa, mitä se sitten on? Minä näytän. Lakkaus se on. Lakkaus, kattokas. Tätä on lakkaus. Otetaan tämmönen pullo ja sitten vedetään kynsi lakkaus. Tää on lakkautta. Kavala hajusta ainakin toi lakkaus. Ei se voi toi olla. Katsotaan sitä vielä uudestaan. Minä ei tykkään lakkautta. Ei, minulla ei. Ei, mitä on rakkaus? Häh? Mitä on rakkaus? Ei aavistustakaan. Eikä kyllä mulla. Hei, hei, kato ATK:lta. Katotaan ATK:lta. Rakkaus. Mitä on? Rakkaus on jotain, mitä ajattelee koko ajan. Ajattelee koko ajan. Hei, mä tiedän. Mitä ajattelee koko ajan? Tää on varmaan rikki. Toi on ilmapallo. Ilmapallo eikä mikään rakkaus. Niin, mitä ajattelee koko ajan? Mulla nyt pyörii vaan noin ilmapallot päässä. Katsotaan, onko siellä sisällä mitä. Tätä on sitten rakkaus. Oho, nyt se rakkaus meni rikki. Oho. Tuli ryhdy rakkauteen. Se olikin ihan tyhjää täynnä. No niin oli. Oho. Ei se kyllä voi tuommoista olla. Katsotaan sulta täällä ATK:lla jotain muuta. Joskus rakkaus saa punastumaan. Rakkaus tekee punaiseksi. Mä en tiedä. Kokeillaan. Yes. Rakkaus tekee punaiseksi. Oi. Tossa on sun. Jaha. Rakkaus tekee punaiseksi. Ollaan sitten rakkautta.
Mitä? Mä en oikein ymmärrä tätäkään hommaa, että... Mikäs tässä nyt sitten on se idea? Rakkaus tekee punaiseksi. Rakkaus tekee... Katotkohan nyt ihan oikein? Katos vielä. Rakkaus voi tehdä myöskin mustasukkaiseksi. Tai eihän meillä ole sukkia ollenkaan. Me ei sitten varmaankaan olla rakastuneita. No tai ei varmaan. Pitäisikö meidän kokeilla kuitenkin? Kokeillaan nyt, mitä se rakkaus on. Näitä lennettiin. Mustasukkaiseksi. Täällä on joitain mustasukkaisia, mutta... Löytö jo. En mä ole löytänyt kun yhden. Mä löysin kaksi, mutta tää on kyllä jotenkin aika epämiellyttävä. Tää on nyt punainen, ei sitä oo. Tää ei oo kyllä varmaan oikeita rakkautta, kun... Mulla ei kun yksi hukka, vai onkohan mä vaan puoliksi rakastunut? Hei, kato, teki punaiseksi. Joo. Onks mä nyt tosi rakastunut sit? Voihan siinä olla kyllä niinkin, mutta pitääköhän tää nyt ihan paikkansa? Rakastuneet soittelevat toisilleen koko ajan. Soittelee. Joo. Mä oon rakastunut. Kuka kukaan se koko ajan on? Mä kokeilin tää toista soittoa. Tää ei sitten hoida. Mutta tää on melko joutavan päivästä touhua, kun ne soittelee toisilleensa. Tää ei tääkä kyllä kauhean kivaa kuulosta tää rakkaus. Kokeillaan tätä. Onks toi rakkautta? Onko tää rakkautta? Onko? Kokeillaan uudestaan. No, kai tähän rakkauteen voisi tottua, mutta... Tää tekee vähän kipeetä. Niin, kyllä ei se, mun mielestä tää ei ole hyvä ratkaus tää. Katsotaan se täältä ATK:lla. Vaikee läksy. Eikö ole rakkautta? Ei. Rakkaus liittyy sydämeen. Onko se vaarallista? Onko se vaarallista? On! Rakkaus on vaarallista. Mä en halua löytää sitä. En kyllä minäkään. Ja liittyykö se oikeasti sydämeen? Nyt me tarvitaan tähän laite, apuväline. Mä tiedän. Tämä on kyllä tää mustasukkaisuus aika hankala. Hei! Mulla ainakin sydän hakkaa ihan hirveesti. Katsotaas, kyllä tää on vaarallista, jos tää on. Mutta missä se sydän oikein on? Kuka osaa kertoa? Missä on sydän? Näyttäkää. Tässä! Eikö se ole jossain? Kokeillaan. Ai. No. Kokeile sä muu. Aika huppa. Ei ole hyvä asia, ei. Aika kova äänestäkin se rakkaus on. Katsotaanko lisää. Rakastuneet eivät saa toisistaan silmiään irti. Ihan helposti. Ei tästä kyllä, mä sain. Lähtee. Kokeillaan sitä kerran. Pidetään vähän kauemmin, jos ei saa saada silmiä irti. Nyt oli pikkusen hankalampa. Kerran vielä. No just. Tämä onpa outo asia. Eivät saa silmiään irti, muuttuvat punaisiksi. Sukatkin pitää hankkia. Ei tää ei kyllä nyt. Monimutkainen asia.
Rakastuneet pussailevat. Kokeillaanko? No, pakko kai se on. Läksi, mikä läksi. Tyhmä juttu. Tosi vaikee läksy. Tosi vaikee. Rakkaus on hyvä asia. Hei, no niin. Nyt alkoi lyyti kirjoittaa. Rakkaus on hyvä asia. Kokeillaan. Se ei olekaan rakkautta. Ei, kun on antunut aika ohdolta rakkautta. Hei. Mä tää rakkautta ainakin kuivun jo. Tää on niin kuivua rakkautta, että... Ei. Se taas ehkä vähän tuodempaa versiota. Ota sää tosta. Ja vähän tästä. Tää saattais olla. Pikkuisen paremmalta maistuu tää rakkaus, mutta... Mä en oikein tiedä tästäkään. Onko jotain muuta? Kokeillaan vielä joku. No kokeillaan. Täällä on tämmönen. Tämmönen rakkaus. Tuossa on sulle. Tässä on sitten mun. Tämä on lähellä. Tämä on aika lähellä. Tämä on kyllä melko hyvä. Kokeillaan sinapin kanssa. Läksyt tehty. Tää on rakkautta. Tää on rakkautta. Miksei kukaan kertoo, että rakkaus on makkara? Mm. Niin, ja vie sinappia päälle. Niin jo. Olipa vaikea läksy. Kirjoitetaan sitä näin. Hyvä opettaja. Ope. Mä en osaa kirjoittaa opettaja. Rakkaus on makkara. Sinapilla. Sinapilla. No niin, läksyt tehty. No niin, ei ollut vaikeaa. Rakkaudesta, ja nyt te voitte mennä rakastumaan tuonne ruokapöytään.